Moi. Täällä on piinapenkille joutunut taas kaveri. Moi, kuka sä oot? On Heikki. Heikki ja Heikki on täällä laulamassa menossa kohta koelauluihin ja täällä on Heikillä sit kaverit mukana. Milloin te huomasitte, että kaverissa on tällaista niinku musiikillista potentiaalia? No aina. Ei, se vaan aina hoilaa jotain. Heikki, kato, nyt sä oot niinku eka jäbä tänä, jolla on eri pari tennarit, kaulakilluttimi enemmän kuin laki sallii. Sulla on vähän niinku glitteri teepaidassa ja hupparissa, tukka silmillä ja niinku kaikki näissä niinku, niinku kunnot tollasen niinku popparihabitus. Niin aloittaako sillä, että tuut sisään niinku sillä asenteella, kun ton näköisen jätkä pitää tulla? Sä et oo tullut taatusta pyytää anteeksi mitään. Te näytät ihan rock-tähdät. Sovitaan niin, että sä menet takas sen oven taakse ja tuut sisään kuin rock-tähti. Ei mitään tollaista niinku lusmuilu ja anteeksi pyytänyt. Ei Lonnimista nuori mies. Ovesta asti. Katsotaan, miten tulee niinku superstara huoneeseen. Moi, mä oon Heikki. Mä oon 18-vuotias ja tuun Iitistä. Ei mulla mitään silleen, että mä haluun olla erilainen, vaan mä vaan pukeudun silleen, kun mä musta tuntuu itsestään kivalta. Mä käytän semmosia vaatteita, mikä mulle niinku mun mielestä käytetään. Mä tykkään käyttää. Ehkä osalla on sellainen stereotypia, että niin kuin maalta tulevat olisi jotenkin juntteja tai jotain vastaavaa. Ostin ensimmäisen kitaran ja aloin soittamaan vaan. Tuskaahan se oli aluksi, mutta kyllä se sitten siitä alkaa sujuutta. Mun haave on siis päästä soittamaan joskus ainakin nosturiin keikalle. Mä oon aina tykännyt musiikin teosta ja laulusta. Mä en tiedä, miten se nyt sitten alkoi. Kyllä meillä on tosi paljon niin tullut positiivista palautetta tosta uudesta bändistä. Ja niin kuin mun laulusta siinäkin, että saa nähdä. No niin. Onko vähän niinku itsevarmempi olo? No, laulais mä. Laula. Mä laulan teille Kaija Koota. Minä yötä kuuntelen, kuuleeko minua siellä kukaan. Hyvästiksi suutelen muistot ja kuljen tähtien mukaan. Lumivalkoisen taivaan minä joskus jossain kiinni saan. Tää riitä. Joo. Sä oot sen näköinen jätkä, että sä maalaisit graffiteja. Ja sun iskulauseet ois niinku luokkaa. Kabanossi halvemmaksi. Vitamiineja lisää tuoreen mehuun. Siis se sä oot laimeen. Jäbä. Mua jännittää. Joo, mut se tossa laulu on vähän samalla niin kuin mikä sun yleisasenne on se, että sä oot pikkasen anteeksi pyytelevä, että ei susta kyllä esiintyjä saa millään ilveellä. Vaikka sulla on hyvät killuttimet ja bling blingit on kaikki kaulassa, mutta ei kyllä mitään muuta oikein tossa. Ei jatko. Kiitos kyllä. Kiitos. Mä oon saanut elämäni aikana niin paljon kritiikkiä kaikesta, että se on ihan silleen, kritiikki on aina tervetullutta. No voi damn, hei nyt hei, ryhmähali ei. Tule kaikki, joo. Jone innostu. Sun pitäisi oikeasti järjestää sellainen niin kuin pojasta mieheksi kurssi. Tämä on selvästi niin kuin sellainen elämäntehtävä. Heikki on meidän idoli! Heikki on meidän idoli! Heikki on meidän... No hei, mut pienellä porukallakin täytyy olla omansa. Joo, hei, mut kiitoksia kovasti ja tsemppiä.